Tossa on kanto. Mahtuu kyllä oikealtakin ohi. Se hyppää siitä aika lailla, jos ajaa pyörän yli varmaan. Ainakin toi disko hyppäs. Siinä on aika hyvä. Siitä saakin sitten valita kumpaa reittiä haluaa mennä. Tämä oli ainoa kohta, missä tarvittiin ramppia silloin keväällä. Niin aivan joo. Toi kasari varmaan kuraa mut ihan tahallaan. Se lyö pyörät linkkuun oikealle ja lämät iski ja etulukko päällä, niin mä oon ihan kurassa siinä vaiheessa. Vai mitä? Meinaatko? Ai jaa. Ihan mitä tykkäät? Land Rover on hirveet maassa. Niin juu. Missäs ne herrasmiehet on sitten? Käyttää Land Roverin tuotteita. Land Roverin lippalakki on Land Roverin kukkuva. Siinä löytyy rengas. Joo. Take right. What? Yeah, good. The rear wheel, yeah. You can choose the route if you want to. Hold on.